se nyt Kanadakin selvästi peruuttaa. Niinpä siinä Kontilalle tulee kiekko, joka harvinaisen paljon on kyllä epäonnistunut tänään sekä syötöissään että kiekko vastaanotoissaan. Kyle Turris on vapaana, Tyler Myers nyt pitää iskeä. Myers on juuri tässä tilanteessa heikoimmillaan. Lehterä tulee sieltä esiin ja Iiro Pakarinen lyö maaliin! Iiro Pakarinen lyö maaliin, kun 3-8 ottelu 3. erää jäljellä. Ja nyt siellä tapahtuu juuri se, mitä pitikin.